Morjesta kaikille katsojille taas tänään olisi luvassa Minecraft-modipakettia ja jos jotkut ihmettelee, että mitä mun Minecraftille on tapahtunut, niin mä käytän shadereita. Ja tää lataa nyt varmaan kun tunnin tänne sisällä. Ja otetaan täältä näin tämä. Ja jos haluatte, että hardcore tai perus sorvisarjan teen, niin 10 seuraajaa, niin tulee sitten. Ja joo. Sä voit ehdottaa mitä mä teen mun videoilla. Niin ja sitten mutta tässä te ette kuule, mutta mun kaveri on puhelussa tällä hetkellä mun kanssa. Se voi ehdottaa mitä mä teen. Joo. Mun kaveri keskittyy, ettei seurata sitä YouTubessa. Ei. Ja täältä tää näyttää ihan niinku superhieno. Ja mennään nyt kasvihuoneeseen. Täällä on taas kasvanut nää sokeriruoat. Tää kyllä lagaa ihan sikana. Huhhuh. Noin. Ja tästä tulee varmaan joku 5 minua pitkä suunnilleen. Ei hirveän pitkä, mutta ei liian lyhyttä. Sitten sieltä väliltä niin ottakaa kamera menee mustaksi hetkeksi aikaa. No niin. No niin. Ja mietin, että tässä jaksossa voisi olla idea. No, voi jo lokki soikoo! Pölli mun ruokaa. Lokki. Tässä jaksossa siis voisi olla hyvä idea rakentaa tää silta loppuun, koska se olisi mun mielestä hyvä idea. Pistän todessa ehdotuksia, että mitä tehtäisiin ekassa, siis toisessa jaksossa sitten. Voitte käydä sieltä äänestää. Joten se olisi nyt kaivurihommiin. Kaivurihommiin. Noin. Mä ehkä pistän nopeutukselle, että kaivurihommat tässä näin, mutta en tiedä. Saa nähdä. Riippuu. Oho! Kattokaa! Mä löysin rautaa tästä näin niinku vaan. Ja paljon. Tai no, ei nyt paljon, mutta on toi parempi kuin ei mitään. Joo. Noin. Nyt mulla on
hetkellä ton verta noita Gobblestoneja. Ja mennään crafting tablelle. Otetaan tää mukaan. Ja mennään rakentaa toi silta. Ja varmaan ensi jaksossa tää tasotetaan toi kohta. Koska toi on ihan hirveä. Sitä ei tasota. Eikä. Siis niinku ihan varppeen se on ihan hirveä. Noin tää riittää ihan hyvin. Puretaan nää rakennelmat tästä. Tää. Tällä lailla. Tästä ei nyt tuu mikään hienoa, mutta on tää varmaan hienompi kuin se, että tätä siltaa ei ole olemassa. Ainakin omasta mielestä. No niin. Siitä niin. Katsotaan vielä nämä. Näin. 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 Ja sama toiselle puolelle. Ja sitten me mennään tekemään. Eikö se näin toiminut? Miten tehtiin aitoja? En tiedä. Toivottavasti mä teen kaikki oikein. Ja taas sitten modipaketti. Et jos jotkut ihmet tulee. Se niinku ihan oikeesti, miten tässä tehtiin jotain? Teinkö aidat näin? Ei vissiin. Tarttiko niihin ees niinku? Tehtiinkö ne näin? Tää nyt on vähän ihmeellistä. Miten nää tehtiin? Ihan oikeesti. Onks tässä copper-armoria? Mitä? Miten tehtiin aita? Ahaa. Ai sitten heti sanoa. Noin. Nyt, onkohan tässä nyt tarpeeksi? Saa luvan olla. Ei tietenkään ole, mutta no ei se haittaa. Tää on nyt melkein valmis. Mennään vielä vähän kerää tuota Gobblestoneja. Ja sit mä varmaan myös lopettelen tätä videoa. Tää nyt on aika paljon pitempi kuin se 5 minuuttia, mutta joo. Ja 10 seuraajan spessuksi tulee myös toi tunnin jakso. Luultavasti siinä pelataan Minecraftia tai Robloxia. Noin. Nyt on päheä. Omasta mielestä. Tehdään nyt ihan loppuun asti.
Noin. Sitten otetaan tämä. Se on nyt aika hyvä. Eikö? Noin. Ja tää video rupesi olen tässä ja se olisi moro!